Näin sieltä sitten tulee Vahalahti jälleen kerran. Jacek mukana, Vahalahti löytää Asplundin. Asplund laittaa sitten kädet käymään! Ja mikä maali Turo Asplundilta! 42-29. Kivikylän areena räjähtää neljännen kerran. Turo Asplundin illan toinen. Ja siinä on sitten junioreiden mallia. Miten tehdään rauhallinen maali? Ja kyllä tämä peli, se ratkeaa nyt sitten tässä.